Oi, sieltähän tuli ahave. Talven ensimmäinen viimeinen ahave. Ojakylän läheltä vappuna. Ensimmäinen kala. Jäätä on 0,5 metriä ja on paksua jäätä. Saattaa sitä olla 60 senttiä, mutta tässä on semmoiset jäät, ettei ikinä ole ollut kyllä tämmöistä. Varmaan silloin kun oli jääkausi, niin oli yhtä paljon jäätä. Rannassa oli pehemiä, mutta täällä on kyllä se vaikka junalla ajaisi reilusti jäätä, mutta ei se mitään. Pilikitään tässä vielä tämä päivä ja sen jälkeen pilikkikausi on paketissa. Tämä on nyt toinen reikä, mitä on tehty tähän ja eka reijällä kävi joku kala ja se ei oikein ottanut, mutta tuo nappasi ja katsotaan mitä tästä vielä tulee. Pitää kyllä järketä nuo kamppeet tonne. Meillä on kalaämpäri tuossa keskellä, tämä iso saavi, niin tänne tulee meidän kaikki ahavenet, jos ne mahtuu. Hei, tää ei ollut minun kala. Nää pitää tappaa nykyään. Tää oli kaverin kala, mutta enpä kerro kuka on kaveri, niin että vois syyttää ketään. Kauhea rikos oli tapahtua. Paikan vaihto. Yhdet kalat saatu, mennään vähän eteenpäin. Ollaan täällä Ojakylän lahden, mitenhän tää on, pohjoisreunalla ja tuollakin on melko kaukana on pilikkiöitä. Etkö tähän tehdä? Näyttää kalapaikalle. Näin, sitä nyjitään pilikkiä täällä. Näin, kohta pitäisi tulla ahaveni. Viimeisen päälle keli. Potinlahdessa oli tosiaan enemmän, siis eilen, vaan nyt kun ajettiin, niin enemmän porukkaa kuin täällä. Ja oliko sieltä joku saanut kallaa, mutta siellä ei ikinä aikaisemmin ollut ketään, kun ohi ajan. Tässä on minun vapaammilla. Mä oon saanut täältä ennätysahavene 12 vuotta sitten. Ja tasuri on tuossa toisessa vavassa kiinni, mutta heilutellaan tätä omaa tekosta nyt tässä. Älä mitään tuu. Kokeile kato tämmöstä viritystä. Mäpä kokeilen. Jos tämmönen on ollut hyvä, kun ne on hyvällä syönnillä, ne ottaa heti tuohon alle. Kala. Toinen kala. Ei oo nyt ollut haavenia oikein niin kuin pitäisi olla täällä. En mä tiedä mikä vikaa tässä hommassa on, kun ei tuu. Ennen vanhaa tuli joka reiästä aina vähintään yksi ja välillä tuli paljon. Niin tähän aikaan vuodesta. Aloitin katsoa evästauon, niin heti tuli ahave, mutta katsotaan tuleeko toinen, niin jatketaan tästä. Puolukoita. Mä muistan silloin ihan ensimmäisiä reissuja ennen 2010. Käytiin täällä ihan muuten vaan mentiin. Emme osattuisi pilikkiä. Niin sitten joku sai aina joku 400 se ahavene. Sitten niitä tuli vähän sieltä täältä kaloja koko ajan. Ei me tehty reikiäkään kuin varmaan puolet siitä mitä nyt ollaan tehty. Ja sitten kun alkoi tosissaan pilikkiin, niin sitä tuli niinku reilusti tää kallaa. Ja nyt kun tosissaan pilikkiin ei saa mitään. Ja on tää niinku muuttunut tää homma täällä. Ei nyt voi olla enää sama kalamäärä täällä, jos sitä ei vaan niinku tuu. Mä aloin pilikkiin tasurilla silloin Hailuvossa silloin kun alkoi enemmän pilikkiä, kun näki, että velipoika sai sillä kallaa. Se aivan heilutti vaan ja sitten jossakin vaiheessa löi kiinni ja se otti. Ja sitten kun oppi käyttämään sitä, niin sillä tuli koko ajan. Ne oli ihan raivona ahavene. Ne tulee ja lyö kiinni. Ja monta kertaa ollut sillä, että on ollut 2 ahaventa yhtä aikaa kiinni. Niin ei mitään nyt. Ihan luotain on tyhjänä ja sammutetaan luotain, niin katson tuleeko nyt enemmän kaloja. Kun ei meillä silloin luotaimia ollut. Sitä vaan ootti koko ajan, että kohta tärppäjä. Se oli aina valmiina sitten, kun se löi kiinni. En tiedä, pitäisikö se vaihtaa eri pilikki. Paikan vaihto. Käytiin tuolla kauempana ja nyt tultiin takaisin tähän rantaan. Eli tässä menee tuo penkan reuna. Tästä suht läheltä penkkaa saatiin ne 2 kallaa alkuun. Mitä meillä tossa, tai mitä mulla on. Ja tuolla keskimmällä oli äsken 1 kelekka. Ne kävi tuolla kaukana välillä, nyt on tullut takaisin, nyt ne vaihtoi paikkaa toiseen suuntaan ja sitten siinä oli pari pilikkiä ja nekin vaihtaa paikkaa. Tuntuu, että ei porukka ehkä löyvä kaloja, kun kaikki liikkuu niin paljon. Oho. Jäätä on, tuossa keskellä oli 0,5 metriä ainakin kunnon jäätä. Tässä on enemmän tässä lähellä rantaa, mutta se on laadultaan vähän heikompaa. Kokeillaan tähän reunaan, tehdään reikiä ja etsitään tästä kaloja. Se näkyy se penkan reuna ilmakuvasta. Kokeillaan tästä vielä ennen kuin luovutetaan. Ei luovuteta vielä, luovutetaan kohta vasta.
Tuntuu äsken siltä, että niin olisi vauhdilla lyönyt tuohon pystypelikkiin kiinni. Niin kova veto ja ei mitään. Varmaan kävi yrittää siihen. Mä mietin, että mä laitan tähän jopa tuo varikoukun alle. Ei se tuohon värikoukkuun ottanut. Pitää sinne ehkä pieni tapsi olla, tai sitten siinä on liian iso tuo. Kyllä siinä yksi kävi äsken. Yrittääkö ne vähän vastailla? Ei tuu kaloja. Tosta tuli nyt muutama ahave. Tässä oli kaloja. Penkanreuna menee tuossa. Tästä on tullut muutamia kaloja, mutta tuota kauempaa vähemmän. Tehdään uutta reikää ja etsitään lisää kaloja. Tosi huonolla syönnillä on. Joutuu tosi hitaasti nyvyttelemään ja vähän niinku semmonen outo meininki, mutta eiköhän ne sieltä ota. Jos nyt sais vaikka 10 kallaa täyteen tämän päivän aikana. Kyllä mulla kotona jääkampisen kallaa on. Ei nyt siitä ole kiinni. On se aina ahaven aina ahaven. Äskenkin tuli hövikallaa, kun teki noin. Se on arka tuo, kun tässä kun oli luotaimesta katsellut, niin se kuitenkin vähän niin kuin syö, mutta tosi arka. Kevät jäältä kuulemma hyviä saaliita. Mä luin netistä. Ne on ihan yhtä huonolla syönnillä siellä. Ja jos sieltä pari päivää on tullut hyvä saalis, niin jos sä muistat minkälainen keli oli vaikka eilen, niin se oli semmonen kunnon kalakeli. Harmaita ja tuulista ja eihän ikään kala ole syönyt hyvin tämmöisellä kelillä. Loppujäällä sillä ei ole merkitystä sillä kelillä. No mulla on semmonen tuntuma ollut, mutta näköjään se ei siltikään aina pidä paikkaa. On vähän sillä, että heiluttaa paljon pilikkiä, niin ei auta yhtään mitään. Pitää vaan antaa odottaa, että ne tulee. Monesti sillä, että kun heiluttaa, ne tulee niinku paikallinen kala. Nyt näyttää, että siitä ei ole mitään hyötyä. Mutta pelkällä morilla et saa kaloja, pitää olla pystypilikki. Ja sitten kun on pystypilikki, niin ne lyö pystypilikkiin, mutta sitten kun on tasuri, niin ne ei ota siihen. Että se ei niinku mitään logiikkaa niinku tässä hommassa nyt oikein. Tehdäänkö uudet reijät? Ei tässäkään ole kaloja nyt. Missä on ne kiloiset kalat? Se on kun menee siihen Ojankylän lähelle, niin siitä vasemmalle. Niin siitä kuulemma tulee. Mä oon vähän vähentänyt viime vuosina aina semmoisten niinku hyvien juttujen peränsä juoksemista. Mä laittoin Muhoksen kaupungille viestiä, niin siellä oli ne lupahommat, mitkä siellä oli. Niin semmonen, siellä oli, olikohan Visit Muhos vai mikähän se oli. Niistä lupahommista yritin kysellä, kun ne oli jotenkin epäselvät ja ei saanut. Mutta se sitten meni johonkin palveluun se viesti, eikä se ole ikinä tullut mitään vastausta. Mä en oikein tiedä mihin se hävisi. Et se raja kulkee Koivikon ammattiopiston kohdalla. Osa on Koivikon kohdalla. Miten? Niin eihän normaali turisti tiedä mikä Koivikon ammattiopisto. Sitten siinä lukee siinä kartassa maanmittauslaitoksessa lukee AM-opist tai jotakin tommoista, että normaali saattaa päätellä, että se on varmaan tuo, mutta sitten siinä lukee kuusikko lukee siinä. Niin en mä muista mitä siinä niinku oli, mitä mä laittoin, mutta tuntui, että ei saa niinku luppaa oikein ostettua. Vois mennä niinku kalalle sinne, mutta jotakin epäselvää siinä oli. Nykyään ihmiset kulkee paljon paikasta toiseen, ne ottaa veneen mukaan ja käy kalastaa. Niin tosi moneen paikkaan ne luvat on sillä, että siellä puhutaan vaan niinku noista verkkohommista. Niin eihän normaali ajatella, että jos turisti lähtee kalastaa, lähdetään jostakin, mennään johonkin, niin ei ketään kiinnosta se verkkohomma. Se pitäisi olla ensisijaisesti kertoa, että jos sulla on se yksi vapaa, niin mitä saat sillä tehdä. Joillekin kattelin lupia, mutta ei sitäkään oikein ollut selvyyttä, että missä siellä menee se raja, että missä ei tarvitse lupia ja missä ei. Tai missä tarvii. Missä se niinku raja kulkee siellä joella sitten. Normaalisti kun ihminen lähtee johonkin kalasta, niin sehän avaa kartan. Niin siinä pitäisi olla suoraan se, että sä panat kartasta, että sä haluat tuohon mennä kalastaa. Niin se heittää sulle sen, että minkä luvan sä tarvit siihen. Ja sitten se suoraan ympyröi sen alueen, että mikä siihen kuuluu. Musta Oulun kaupungin sivulla on, siinä on pikkujuttuja, mutta siinä on tavallaan, sä näet sen alueen selkeästi, että mikä se alue on, mutta sitten ne selitykset siellä, mitä siinä saa tehdä ja mitä ei saa, niin se pitäisi aina ajatella se, että miksi joku hakkee sitä tietoa. No sen takia, kun se menee niin virvellä kalasta, niin sehän pitäisi olla vastaus siihen kysymykseen. En mä tiedä, eihän se tarvisiko jonkun kerätä se kaikki tieto ja
kerran vuoteen katsoa, että se on niinku ajantasasta tietoa. Onko se käynyt kalastusrajoitus.fi? Se... Mä en tiedä kenen mielestä se on hyvä, mutta siellä se tiedon, se kun sä painat johonkin, niin sulla tulee hirveänä semmoista epäolennaista tietoa ja sun pitäisi siitä osata päätellä itse, että mitä se tarkoittaa. Niin jos lukee vaelluskalavesistö, niin sun pitäisi ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Ja sitten tuntuu, että se ei aina kuitenkaan päde joka paikassa. Vaikka niin Niilesjärvi, niin se on vaelluskalavesistöön kuuluva. Kyllähän monen paikkaan sä saat sen tiedon jostakin, kun sä alat kaivamaan. Ja kuitenkinhan sä saat valtionkortilla, kyllähän sillä saa kalastaa jossakin. Mut missä? En tiedä. Tämmönen niinku epäselvyys. No, tää on siitä huono juttu, että jos se olisi selkeätä hommaa, niin mä uskon, että porukka ostaisi lupia. Nythän ne jättää ostamatta, kun sitä tietoa ei ole saatavilla. Ja sitten kun ei ole valvontaakaan. Ei kukaan tule kuitenkaan ikään kysymään. Parempi kuin ei osta. Ei osta ainakaan väärään paikkaan lupia. Niin mun mielestä noihin pitäisi aina yhdistää justiin se, että siinä sivussa on vaikka se lista jossakin. Ja sitten se heittää, kun sä aukaset sen, vaikka näyttää Pirkanmaan kalapaikat, niin se näyttää sulle kartalle ne kaikki. Tai... En minä tiedä, ei kai tuo nyt vaikeaa tehdä. Nythän on se oma kalasovellus tehty, valtion rahoilla sekin. Tää on Google Playssa 2.2 tähteä. Siis tänne on ohjattu varmaan kato kaikkia kalastonhoitomaksuja. Tommosenhan ne menee. Mä menisin lähteä tuonne Suomenlappiin, tuonne. Sanoppa sen erämaa-alueen Lemmenjoen pohjoispuolella, siinä Kaamasen alueella. Paistunturi, joo. Meinasin lähteä sinne kalalle kesällä. 3 päivää kalastusta Paistunturin erämaassa maksaa 45 €. Siellä on vaan päivälupia, 100 vuosi. Sitten mä ostin kalastusluvan, se oli 38 € vuosi. Niin on sinne aika iso ero siinä, että menneekö ihmiset ulkomaille vai nyt täällä on kaloja alla. Meinasin lähteä sinne Paistunturin alueelle, kun siellä on yksi järvi, missä voisi olla hyviä kaloja, mutta... Minkä nimi? Järvi. Isä kävi siellä joskus 80-luvun lopulla Aslakin kanssa. Siinä alueella olisi paljonkin, siinä on tuo Kevon luonnonpuisto siellä. Se jää siihen tavallaan luonnonpuiston ulkopuolelle se alue. Siellä ei välttämättä kauheasti ole ohikulkijoita. Sitten kun mä katsoin, että miten se maksaa se lupa, niin että en ole menossa tuonne. Viikkolupia ei myö ollenkaan, pelkkää päivä ja vuosi. Mutta siitä ei tarvitse ajaa kuin 30 kilsaa, niin se on Norjan puolella. Siellä on ihan eri kalaveet ja luvat. Ja... Mä oon monesti mietin, että mä tekisin videon tuosta aiheesta, että puhuis vähän noista, mutta sitten mä ajattelin, että en mä tiedä, onko se mitään hyötyä. Milloin se seuraava lautta lähtee? Se menee niin myöhäiseen sitten se seuraava. Kun se on sitten kohta 8 ollaan niinku Oulussa. Ja tämä ei tässä niinku saalin puolelta ei juurita. Mikä tätä irtosi kuin ruuku? Se on käynyt huollossa tää kone pari viikkoa sitten. En tiedä, mutta taisi mennä Makita rikki taas. Pitää viedä toisen kerran se huolto. Me lähdetään ajelleen pois. Lautta lähtee puolen tunnin. Joitakin ahvenia tuli.